Oikein mukavaa lauantai-päivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Täällä tuuleksi aika reippaasti, toivottavasti ääneni kuuluu. Saattaa muuten jossain kohtaa niin pikkusen jyrähdellä ja salamoida. Tällä puolella on vähän valoisammat meiningit. Tiedättekö mitä? Tiedättekö mitä? Pitkästä aikaa. Vähän testin tynkää. Pelit on mennyt silleen, sanoisinko, että ehkä nyt hieman mollivoittoisesti. Muutama kotiutus on tullut. Ei mitään siis. Ei mitään maata mullistavaa. Täytyy tuossa illalla sitten testailla tota pimpelipompeleita myös. Mutta kuulkaapas, katsotaanpas mitä täältä löytyy. Sieltähän löytyy semmonen kuin Petkes Kebab Pizza. Ja tässä olisi niin kuin ihana originellisti peruskebua, persikkaa, kanaa, aurajuusto ja majoneesia, mutta minä otin kanakebappia. Kanakebua sitten normi kebabin tilalle. Ja gluteeniton pohja. Tykkään näistä gluteenittomista systeemeistä. Mun mielestä siinä vehnässä ei ole oikeastaan mitään hyvää. Joo, ei kun kuulkaas maistelemaan. Pieni testi palanen, pasti telanen. Kyllä, ihan näyttää hyvälle. Ai ai. On. Nyt täytyy sanoa, että on. Ja sitten otin näitä mollukoita myös. Ai ai. Siis törkeän hyvä. Ja toi persikka aurajuusto. Ihan älyttömän hyvää. On. En tiedä miten tää meni tää testi nyt pitkästä aikaa. Sanotaanko, että tuttuun tyyliin. On älyttömän hyvää. 4.5/5. Jos tässä olisi vielä, tai jos minä olisin ottanut tähän vielä eräitä hyvinkin legendaarisia nallekarkkeja, tämä olisi 5/5. Joo, mutta minä jatkan syömistä. Ja sen jälkeen lähden jatkamaan tuossa matkaa. Toivottelen kaikille, kuulkaapas, erittäin mukavaa, vähemmän tuulista, enemmän aurinkoista lauantaita kaikille tasapuolisesti. Näihin upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Morjentes!